No jotta huomenta päivää, tie. Minä se on, kuulkaa, Malliska se kakkonen, ja tämä on Dishonored. Johan tässä ehti vähän aikaa vierähtääkin tästä, kun viimeksi sitä pelattiin, joten eikä sen laita homma käyntiin. Hojo, elikkä saman tien nukkumaan. Tää oli tässä, nähdään seuraavalla kerralla. Time to rest. Musta on, että mä viime kerralla syynäsin ton ympäristön tosta, että sinne ei kaiketi jäänyt ihan hirvittävästi mitään kerättävää notkumaan. Interrogation. The royal physician Anton Sokolov is now in the custody of the loyalists. Through Sokolov it will be possible to strike directly at those closest to the Lord Regent. How cooperative will the most brilliant man in the Empire be? He must be swayed or coerced into telling what he knows. Eli eikö se ihan perinteinen, että väkevalta, uhkailu ja vittuilu ja kiristys? I decided to nap here in your room while Callista was taking her bath. Creepy. She told me if there's ever trouble, I should always run here. Okei, eli onko tällä jotain ongelmaa sitten? Joo, ihan sama tunnot kuin mä aina kun huvittaa. Callista will come get me when she's done with her bath. Thanks, Corvo. It makes me feel better. Right. Interrogate Sokolov. Sokolov is that way. Ja saamme kaikki maailman puupökkeille tuonne saman tien eessä, kun mä yritän kulkea. Eikö tää talo nyt ymmärrä väistää silloin, kun se näkee tämmösen auktoriteetin tulevan paikalle? Eikä siinä mennään morjestaan Sokolovia. Tuskin täällä nyt niin kuin mitään hirvittävän uutta on noukittavaa kaiketi. Musta tuntuu, että mä oon niin kuin keskimäärin kaiken irti lähtevänä täältä jo syyhkinyt, kuvittelisin. Attention Dunwall citizens. Tehdään nyt sit kaikesta huolimatta ne nopea kierros ympärissä. Okei. I know it looks... I was inventing a new kind of lock. The tumblers shaped like snowflakes. The truth is, there is no snowflake lock. I was just, you know, looking. Right, elikkähän normi perversi. Sinänsä olisi vähän sitä mieltä, että niinku, älä oo tollanen. Että niinku, tää nyt on toki varmaan tällä saa ystäväpisteitä, mut niinku, come on. Jos sä haluat välttämättä katsella sitä, kuka ikinä tuolla kylvyssä on, mikä on todennäköisesti se emäntä, missä se Emilikin just äsken sanoi, se hoitsu, mikä hänen nimensä nyt ikinä olikaan. Niin jos vaan sanoisit sille suoraan, että hei baby, etkä tirkistelisi. I couldn't bear it if she knew. I know you're a man of honor, and I also know that you can kill me at any time. And for both of these reasons, I apologize. Älä anteeksi pyytele minulta, vaan sieltä Mimmiltä. For your discretion. Hyvä, save. No joo. Katsotaan mitä sulla on, koska... Stealthy bootsit. Sen voisin kyllä oikeastaan haluta, jos mä suinkin on siihen varaa. Paljon mulla on fyrkkaa? On mulla vaikka helkutisti. Jep. Hiljaisemmat toffot. Bullet käppä, boltti käppä voisi olla ihan kiva, mutta tää taisi olla vaan ne ainoastaan noille... tavisbolteille, että mä en niinku suoranaisesti tarvia. Kaikki muu näyttää olevan kyllä tyrkyllä. Mikä tää on? Mut miksi mä tarvisin tällaista? Nosta nyt yksi semmonen, koska semmosen voi ostaa. Sitä varmaan tarvitaan johonkin. Se muuten voi olla, että se saattaa tarvii tolle... Mikäs läskipääsen nimi oli? Se Sokolovi. Jaa, onks meillä uusi luukku auki täällä? Cool. I hope Sokolov will cooperate. I'd hope to have him paint my portrait again one day. Just me this time. It's not that I object to holding him hostage for a while, since he's been aiding the Lord Regent. Royal physician, I believe you and Corvo knew each other in former days. Ah. Unlike you,
Our friend Corvo knows what loyalty means. Bah! I am loyal to my inner spirit. You are the one consorting with the most wanted man in the Empire. It's my belief that Corvo was innocent in the death of the Empress. And the former spymaster, or the Lord Regent, as he calls himself, is a ruthless tyrant bent on destroying this city, the heart of the Empire. You are mistaken if you think there's love between me and our Lord Regent. But whatever you intend to do here, I assure you, I am beyond petty scare tactics. If I don't scare you, Sokolov, perhaps these rats will. Even if they don't carry plague, I've heard of a swarm of rats stripping a child's body to the bone in half a minute. I've heard worse. How long do you think it'll be before you talk? Before you beg to talk? Rats? Is that the company you keep now, Admiral? It's the company you keep that interests us, Sokolov. We know you painted a portrait of the Lord Regent's mistress, the very aristocrat who is funding the military with her fortune. She is the key to the Lord Regent's control over the city, and we must have her name. Sorry, Admiral. I cannot help you. Niinkö? Mun pitää tehdä nopea tarkistus kontrolleista, koska mä oon ihan selkeästi unohtanut jotain. Controls, missä täällä oli zoomi? Left altti. Näin oikein. Kun mä katselin, että tuolla on toi kirjainen, että pääsinkö mä jostain tonne sisälle ja lukeen ton kirjasta? Stop, motherfucker. You're part of this rabble, but I know you have your reasons. Yes, he does. All we need is the name of the Lord Regent's mistress. It's very simple. I elect not to tell you. You will have to force the words from me, and I warn you, my willpower is quite legendary. Ah, no, sitähän se on nyt varmaan olikin sitten toi puteli, elikkähän hyvä, että käveli vastaan. King Street Brandy? I didn't know any more existed. It is an extraordinary gift. I see I'm dealing with men of taste. I can tell you this much. She was always referred to as Lady Boyle. I painted her to be sure, but I never saw her face or learned her first name. You see, I painted her from behind. I assure you, she still makes a striking portrait. But I do not know which Boyle she is. I was to be introduced to her at a masked ball in her honor this very night. But I will miss that party, it seems. A masked ball at the Boyle estate? Tonight? The timing is perfect, Corvo. Nigga. The Boyles are wealthy and ruthless, so security will be very tight. Of course, you already have a mask, don't you, Corvo? He's right. You will be able to mingle with them once you're on the ground. You'll have to find out which of the Boyle women is connected to the Lord Regent and take her out in whatever way you can devise. We're very close now. If you do this tonight, you'll be able to strike at the Lord Regent himself and put Emily on the throne. May the wind favor you. Cool beans, onko sulla muuta sanottavaa? I swear I never saw her face. Although I can vouch that her hindquarters are the finest in the city. And perhaps the Empire itself. Okei, okay. Se on selkeästi pyllymiehiä siis. No, mikäpä minä olen syyttämään, jos se on ollut äärimmäisen hyvä pylly, niin sit se on ollut äärimmäisen hyvä pylly. Mutta jos noissa naamiesistä tilanteen pääsee tarkistamaan, niin ehkäpä se pitää kurkata. Joink. Joink. Ja täällä on ihan selkeästi vielä jotain jemmassa. Joink ja joink. Okei, ne on täynnä. Sanotaanko näin, että tässä häkissä on kyllä ainakin aika runsaasti tätä ilmatilaa. Pääsin mut itse asiassa jostain muualtakin sisään kuin alakerrassa, kun mä haluaisin kurkkaa, mikä tuo byyheri tällä kaverilla on tuolla. No, ehkäpä se selviää myöhemmin. Se ei ole varmaankaan ehkä niitä maailman kriittisimpiä asioita. Oh, what this? Fluffia. I hear you're off to the Boyle's little bash tonight. I have just a tiny favor I'd like to ask you. Could you give this note to Lord Shaw? You'll know him. A rather brusque man wearing a wolf's mask. In fact, he may be looking for me. Okay. Ehkä mä sit toimin postiljoonina.
Ja mitäs meillä täällä tapahtuu? Of course. Did you ever see pirates? Did you sink any? Of course, dozens. Oh yes. But that's not for young girls to hear about. But I will be Empress, won't I? And then I'll have to sink lots of enemy ships myself. And that's what empresses do mostly, isn't it? Of course. I knew it! I read that some pirate ships have witches aboard that can cause storms and make whales do what they want. Is that true? Yes. Mostly. Maybe we should be quiet now. Very well. The Boyle costume ball, huh? Well, that'll be fun, but not for everybody. You ready? Joo, mennään. You've learned that the Lord Regent's strongest supporter is Lady Boyle. However, three women in the Boyle family are referred to as Lady Boyle. The wife of the late Lord Boyle and her sisters, Sokolov painted a Lady Boyle from behind under unusual circumstances and does not know which is actually the Lord Regent's ally. You're being sent to the posh Boyle estate on the night of a costume party in order to determine which Lady Boyle you must eliminate. No, mutta entä jos tekee semmoisen niin make sure liikkeen, että jos muiluttaisi ne kaikki. The Lord Regent's pulling out all the stops for the Boyle family. I didn't think there'd be tall boys patrolling here tonight. Watch yourself, Corvo. They don't fool around. Tall boys? Oh. The news is, once you get to the party, that mask of yours will let you blend right in. Enjoy your evening out with folk of quality. Better you than me. Right. Toi ei kieltämättä nyt vaikuta hirveän hyvältä. Wait, tästäkö mun pitää ponnistaa tonne ylös? Oh shit! Hyvä. Ei kai siinä muuta kuin lähdetään mälväämään itseämme eteenpäin. No täällä ei kyllä ollut yhtään mitään. Tietty haustoissa varmaan voin ehkä tuoda suoraan toisellekin puolelle päästä. Paitsi mä oon menossa tonne päin. Elikkä mitä... mitä tuolla silloin on? Well shit. Mun onhan pakko mennä siis kattomaan. Attention citizens, please clear the streets. This area is restricted to invited guests only by request of the local landowners. Unauthorized intruders will be... Jäädä. Mut on kutsuttu silloin, kun mä sanon, että mut on kutsuttu. Tällä ei ainakaan onneksi ole mitään isompia rottalaumoja. Ja tässä vartiokopissakaan ei näe mua ketään, mutta onko siellä mitään? No ei ainakaan mitään hirvittävän tärkeetä. Toi... Kävelijä minua tuossa ehkä niin kuin aavistuksen hermostuttaa, mutta mä luulen, että sen niskaan voisi ehkä loikkaa ton lampun päältä. Mutta ei mennä asioiden erille. Mä käyn tässä vähän syyhkimässä nurkissa ja katsotaan sitten tilannetta uudestaan. This place gives me the creeps. Didn't old Granny Rags used to live right here? Who? That crazy old lady? They say she used to be a noblewoman until her whole family died off.
They say she sold them to the outsider. How about this? You do your damn job, and I'll watch out for scary old ladies. Huh? Se, että oliko tästä nyt suoranaisesti mitään hiton hyötyä, niin jää nähtäväksi. Mut semmoinen katsoin, että ne oli jotain tossa pöydillä. Elikkä... Kyllä täältä nyt aina niin kun jotain tietenkin saa irti. No, ei nyt mitään ihan hirvittävän merkittävää ollut tämä. Oh well. Kristus! Tuo on muuten Weeperi. Ja vain. Jep. Mitä helvettiä siellä tapahtuu? Haluanko me edes tietää? Jotenkin kuulostaa siltä, että toi se eeppinen sotakone kyllä vielä edelleenkin pyörii siellä. Että se ei kuollu niihin rottiin, mikä olisi niinku vähintäänkin kummallista. Jaa. Onko meillä täällä kenties... Riimu? No. Go away! He doesn't live here anymore. He. Kuka on tämä he? Okei, sitä ei voi... teilata. Corvo, is that what you dreamed of? All those months in Coldridge prison while waiting for the executioner? Well, beautiful women in the latest fashions, laughing and drinking Tibian wine. And what of the host, Lady Boyle? I can see all her tomorrows, and I know that either she dies tonight at your hand, or she'll live out her days, month after month, year after year, far away. Even as her fine clothes wear into tatters and her silken hair gets dull and gray. Half the city can see the lights from the party and they dream of the delights inside. Will you tear it all to pieces? Ehkä. Either way, it's Lady Boyle's last party. Elikkä tähän on mahdollista tehdä jotain. Ei helvetti, lyönnyt se vittu jollain. Aha, näitähän nämä sitten tulikin täältä. No tuota... Aina en nyt mene ihan niinku Strömsössä, mä ehkä vähän gang-holla menin tänne sisään, että tota... Nolan olisi ehkä voinut tehdäkin jotain fiksumpaa. I can trust him. You can't love with... Mitä? You can't love what you don't trust. That's the song the birdies sing when the weather turns cold and forces them out of their nice homes they built. Nice homes spoiled. Spoiled and ruined. Useless now. So the birdies hate the weather and that betrayed them. They fly away to look for new homes that aren't so cold and dreary. I'm leaving too. My
Valis is packed. So dreary everywhere I look. I can't bear it anymore. Okay. No, sanotaanko näin, että suuressa mittakaavassa niin näiden parin Weeperien mukiloiminen tähän nyt ei varmaankaan ehkä ollut mikään ihan maailmanlopun virhe, mutta en mä nyt silti sä olis myöskään välttämättä halunnut tehdä, jos en olisi sun välttää, mutta no, tällä mennään. Tähän semmonen nopeuskohtas, onko täällä muuta? Siellä on Riimu, siellä on Benjam. Elikkä tuolla pitäisi ehkä varmaan käydä sukeltamassa sitten. Roido, voinko mä tohon päälle? Ja sit varmaan vaan ihan tänne vaan perseemmälle. Jytkyn. Totes siellä kaloja. Hyvä, riimuja löydetty. Ja sitten ei kai muuta kuin ruvetaan vaan eteneen paati-paati-locationiin päin. Et toki mun tavallaan kyllä tekis mieli laittaa toi kaveri pois linjalta, mut siis et ois... Minkä hiton takia? No sen takia, koska mä haluan. Oh, hello. Who this? Vartija. Nopea googlaus myöhemmin. Puhun ihan paskaa. Ei niitä saa kolkattua millään. Oh, hello. Tällähän mä en oo nämä käynytkään. Joink. Fluffia. Mut joo, point being oli nyt se, että ne saa telottua tulivoimalla tai sitten telottua tulivoimalla, ettei oo vaihtoehtoja, että näin on närhennänni tänään. Ei kai siinä, sit vaan mennään nohevasti ohi, koska mä en voi oikein asialle minkään tehdä. Eli sneaky! Joink. Neutral zone reached. Try to blend in. Okei. Okay. Yritetään, mutta pitäisikö me laittaa jotenkin nämä aseet piiloon? Onks se ole... joku nappi on olemassa, että laita mailat hittoon. Okei, nopea googlaus myöhemmin. Painaa käytä nappia jonkun aikaa pohjassa, niin se laittaa aseet piiloon. Gotcha. No mutta... Hei, tämä hyvä. Oh, I have. Last year... Oh, there went my invitation. Maddie, don't chase after that. You don't know what's in those buildings. No place is safe anymore. I don't understand what's happened to this city. Onks mistä ovesta mä menen oikeastaan sit lopulta sisälle? Täällä on ainakin joku ovi meistä, tästäks mä tuun ineen. Invitation, please. Shall we go? Joo, no, siinäpä. Emma insisted we need her out by the curb. Well, I'm going to catch a plane and die waiting out here. I'm sure she'd like that. Right this way, sir. As any gentleman would, and we'll go inside and make nasty remarks about Emma's style. Or lack of it. Well, we know I'm no gentleman, so you might as well make her here. You have to feel sorry for her. She's only here to ask for a hand. Tää on jotenkin vähän kummallinen, että mistä kautta tää avaa tän oven. Look at that mask. Sick bastard. No, ensinnäkin haista siemursu paska. Mitä?
Saaks tänne tulla? Näin mä saan. Mä en tee mitään epäilyttävää. Okei. Eikä täällä muuta eteenpäin. Another party game. It was fun for us. Tää on ihan näppärä, että täällä pystyy ihan näin vaan kulkee, koska naamiaiset. Lord Shaw. Sillä piti viedä se kirje. Elikkä mä varmaankin voin tehdä sen ihan vaan vaikka saman tien. Yes. Jos mä annan sen sille, niin mitä tapahtuu? Pendleton? What's he got to say to me? Pendleton is a gutless lying sack of shit. I hope he's paying you well for this. Okay. It's damn cold tonight. Hurry up, and let's see what you're made of. Lord Pendleton's representative will select his weapon. Oh! This ain't good. A contest of honor will take place between this anonymous gentleman acting for the challenger, Lord Trevor Pendleton, and Lord Shaw, the challenged party. You will each turn and proceed to the marked positions and remain facing away from each other as I count down from three. You may then turn and fire at will. Get on with it. I'll kill this fool and we can all... Jos mä teen... tällaisen. Sorry, my lord. We shall proceed. Stop! Stand right there. Three. Two. Mikä oli se ajan hidastus itse asiassa? Osuinko mä siihen? En osunut. Panna pois. And that's another patron dead. What do we do now? It's lucky we're in demand. I hear the Estermonts pay top coin. No use trying them tonight. Let's see if we can find a little brandy. Let the Boyles clean up the mess. No, täytyy sanoa, että tää nyt ei mennyt ollenkaan niin kuin mä ajattelin. Että mä jotenkin olisin kuvitellut, että mä olisin sen hidastuksen aikana onnistunut laittaa sen nukkumaan. Mutta ei, mä oon nyt ihan hirvittävät määrät lämää siitä. Well, shit. Mitä mun kuuluu tolle Kaifarille nyt siis tehdä? Was a success? Okay. No tota, cool beans, olisiko helkkari, mikä se nappi nyt on sen helapotikan vetämiselle, kontrollit, sehän on health elixir, niin kuin R, joink. No, ei mennä sinne vielä, koska Boyle party on tuolla, mutta mitä täällä siis silloin on? Hey, they told me not to let anyone up here. Do me a favor and head back down. Okay. The
second floor is off limits to guests. No, helvetti, helvetti. Doesn't matter to me. You nobles can do what you want. Lost him. No niin, josko sit saisi ihan rauhassa. Forbidden! No tota, kyllä mä sinne menen. I am trespassing. No tuota, story of my life. Mutta kyllä mä ajattelin kaikesta huolimatta täällä vilahtaa varastamassa muun muassa aivan kaiken, mikä lähtee irti. Heikohkolta näyttää. Open. No on tälle sentään nyt jotain. Finally, the night. The night. The night. The party is going to be so fabulous. I shall bet the first man to ask for it. Lortto. And the second after that. Lortompi. I'm so sick of these dark, awful times. Every day is as dreary as the one before. Well, not tonight. Tonight is for the living. Esma. Tällä on vähän semmoinen nimi, että musta vähän tuntuu, että tällainen sisarusten nimet on joku Esma, Ligma ja Tachma. That's my boys. Jep, jep. Mä luulen, että mä haluun kolkkaa ton kaverin. Kunhan se tulee vähän lähemmäs. Siellä oli. Mä luulen, että ton taulun mä saatan ehkä haluta. Mutta toi jäbä tässä. Joink. Ah, siellä on partio on siellä alakerrassa, eli tää on ihan vaan ihan silkkaa bonus roippelia täällä. Pannaan quick save tähän, että tota ei tuu tunaroitu ihan hirvittävän lujaa. What's going on there? Ei yhtään mitään. Fuck. En mä. Oh no. No, siinä on jo yksi vähemmän. Mitäs täällä on muuten? Täällähän on siis palvelusväen kulkemisrännit. Mainiota. Mutta tästä päästään pitkällä alakertaan. Ei mennä sinne vielä. Mä haluan tyhjentää tämän yläkerran ensin. Jep, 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 jep. Tässä äsken tuurittaa aika lujaa, kun toi tää veseli ei minua huomannut. Jep, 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 jep. Millä ihmeen tuurilla muka? Mihin se viiletti? Pitääks mun käyttää öögaa? No siellä. Ketäs meillä tuolla makoilee?
jeba. Täällä on vaikka mitä kaikkea villiä, mutta mua nyt... Eikö niitä... Tuo on se pinkka, minkä mä itse just äsken perustin. Herppa derppa. Mä ajattelin, kuka muu täällä oikein kolkkaa tätä väkeä kuin minä, että niinku, mitä helvettiä. No joo. Nyt näyttää siltä, että täällä yläkerrassa on ihan kohtuullisen helppoa kulkee. Siellä on vielä kerrosta ylempänä on näemme joku rahakätkö. Ja jotain muutakin kätketty, niin mitenkään tonne vielä ylemmäs pääsee? Se... Varmaan niin... Selvinnee tuota pikaa. Toi varmaankin toimii hälyttimenä. Et sitä en varmaankaan halua kiskaistaa. Mainioita lisää, makkari. Waverly Boyle's Diary. Esma set aside more than enough spirits for the party tonight. I shouldn't wonder. If she don't have a drink in her hand, she'd positively lose her balance. Sen lisäksi, että se on myös niin kuin lortto, niin se on myös melko alkoholisti. Count on me to stay sober, especially in these trying and critical times. Would that I could escape Dunwall entirely, for I have a terrible feeling that someone might be after me. Waverly, se olisi toisin sanan pelkää todennäköisesti jotain. Onko se minua vai ei? Kukapä tietää? Elikkä Waverly on potentiaalinen kohde attentaatille tai ainakin jonkin sorttiselle suostuttelulle. Tällä ei oikein näytä kyllä olevan silleen ihan hirveästi ekstraa sen enempää. Mites tällä puolella? Ainakaan heti ei näy ketään. Joink! Josko laittaisi ovia perässä kiinni, niin joku epämääräinen höntyilevä vartija ei tule ensimmäisenä pilaamaan mun päivää. Sieltä löytyy aika paljon fyrkkaa itse asiassa. Tämä on oikein mainiota. Lydia Boyle's Diary. I'm looking forward to the party tonight despite the prospect of so many boorish men talking about their business failures. What I wouldn't give to meet a fine young musician in this horrible town. Elikkä se haluaa pitkätukkaisen muusikorentun. Someone who appreciates the harpsichord, for instance, would write me a song. Note to Lydia Boyle. Lydia darling. Here are the three costumes for your party. It pains me that I can't be there, though I'm sure you understand why. Okay. I know you're going to look lovely in black. I've enclosed a skeleton key to Dunwall Tower. Then when you visit me, no barrier will come between us. HB. Onks toi joku Horst Boyle? Elikkä, mitäs? Lydia likes musicians and music. Elikkä tää nyt on varmaan hienovarainen vihje siitä, että Lydia on se meidän tarkoitettu kohde. Ja tääkin näyttää muuten taululta, mikä voidaan anastaa. Joink. Ja lisää fyffe. Kyllä nyt kuulkaa kelpaa. Näillä on niinku rahaa niin, ettei paskalle taivu. Hyvä. Hyvä. Ei ole kukaan laittanut kolikoita vessanpönttöön. Harmillista, mut lisää manaa. Mainiota! Elikkästen...
toi näyttää vähän hankalalta siinä mielessä, että mun pitää varmaan löytää perinteisellä tavalla tietone alas, koska ne varmaan kattoo vähän hassuus, jos mä vaan loikkaan ton sähköseinämähärvelin yli tosta. No mä veikkaan, että tuollahan nuo noi säätimet niille, mutta mä luulen, että niistäkään ne ei ehkä ihan hirveästi välitä, että jos mä ihan noin vaan käyn katkaisee sähköt niiltä, mutta... Huva. Eli eikä, että sinne suksetaan hittoon täältä. Please enjoy yourself. The party's indoors this time. Mä luulen, että ne ei arvossa, jos mä meen avaamaan näitä ovia, mutta tiedätkö mitä? Perhana. Mä oon valmis perhana kokeilemaan kaikkea. Paitsi että... ei. Hermostuks nää tästä? Nope. Elikkä toi on sanan, mitä meillä siis täällä on? Shit. Paitsi että. Musta tuntuu, että mä en ehkä välttis tarvista koko avainta, koska... Koska mä osaan ihan selkeästi platformaa ihan niinku... ammattiliigassa. Perkele! Okei, no... Se ei vielä kyllä tarvinnut apua millään tavalla. Mut ehkäpä täältä. Näyttää kehnolta, mutta ei kieltäydytä tällaisesta lahjasta vielä. Tää saattaa olla ihan käyttistä. No täällä ainakin kiehnää siihen mallin, että täällä on... Riimu. Hyvä. Onks meillä täällä muuta anastamisen arvoista? On! Näemä tutkimusmatkailu kannattaa aina. Siellä astelee joku. Tuspuupi ei pysty. Täällä on ainakin... Tommottista härpeliä, eli toisen sanan, onks täällä sit... Okei, weeperi. No niinpä tietenkin. Se kaveri saa toiseksi pitää tunkkinsa. Mä haluan ihmetellä, mitä täältä löytyy muuta. Jos ei löydy muuta, niin... Sitten ei löydy. Musta, että mä en halua ehkä härkiä noitten kanssa. Ollaanko me sitten takas kadulla? Ei katsi muuta kuin sit palataan takaisin juhlapaikalle. Eli jos olisi se noin niin kuin juhlaväkeä, niin minun ehkä saatais tavallaan hermostuttaa se, että siellä on noita välimallin zombeja niin kuin ihan kirjaimellisessä viereisessä ovessa. Et spoopy. Cold night, sir. Warmer indoors. Turpa kiinni. Oh my, that's wicked. Who made that mask for you? It's exactly like the wanted posters. That's going to last a pall over the whole evening. I think I'm starting to enjoy myself. Voinko mä ihan vaan... Stop at once! Hello. The Boyles hope you have a wonderful time tonight. Cool beans. Ei kai siinä muuta kuin... peremmälle. Careful.
We tried for a peek upstairs, and the man on duty is an ass. I should have taught him some manners. This party is a sham. I'm sure he's just doing his job. A party like this, anyone might have crept in. Excuse me. Tarkoittaako nää vierasista mulle suoranaisesti yhtään mitään? Ei oikeastaan. I don't mean you, but people are desperate, and the Boyles are awfully wealthy these days. Nonsense. Waverly just hires officers. You are no longer trespassing. Okay. Emma, you could get her sent to the Abbey. Nobody that rich gets sent anywhere they don't want. The Brimsleys made an awful lot of money this past century. Makes you wonder if those rituals work. What happened to the boy? I hear he enjoyed himself very much. Disgusting! Roy Doe, Lydia Boyle. Elikkä tää taas olla se meidän kohde, niinkö? Yes. Mitäs... drinki? A drink. Anything else. Mitäs musiikkihuoneessa? Unchaperoned? You promised to behave yourself. We'll go to the music room. We have an exquisite old harpsichord. Do you play? Things have become so much better for us since the rats came. Not that I'm in favor of it, morally. You there, you, stop that. A gentleman? I'll have you know I'm as gentle as I need to be in any given situation. As I... Here we are. What shall we do with ourselves? Se onkin kuulen jännä juttu, koska mä en... Voinko mä soittaa jotain? En. Mut tässä nyt varmaankin saisi ton mimmin kyllä niinku kuitattua aika näpsäkästi. Niinkö? Ja sit seuraava kyssäri onkin, että... mitä mä tälle teen? Jep. Mä ajattelin, että mä olisin voinut heittää sen tuonne lampun päälle jemmaan, mutta tota... paitsi, että niinhän mä teenkin. No tota, ja siinä on meillä toinen Boyle, Sup. Welcome to my party. I don't believe you've had the pleasure. Jep, eliminate Lydia Boyle black dress. Sen olisi varmaan voinut tehdä jotenkin hienomminkin, mutta tota... onkohan se nyt sillä, että pitäisikö mun kantaa se ulos täältä? Noin niin kuin hengissä. No guests past this point. Järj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 
mä taas nyt ehkä sinänsä että vähän tyrjätän, että jos mä olisin jollain tapaa voinut hengissä jutella ton emännän luovuttamaan tämän homman, mutta musta tuntuu, että se ei ole nyt enää optio, elikkä nyt tässä on ehkä vähän sit se, että mun pitäisi jotenkin keksiä itselle niinku sellainen noheva reitti, millä mä Welcome to the Boyle Estate. Careful. The Wall of Light is a gift from the Lord Regent, designed to keep his good friends safe. I doubt you qualify. Jep. Elikkä mä todennäköisesti haluaisin kiikuttaa nyt sen
emänän ulos täältä. Ja mä näkisin, että se oikeastaan kaikista helpoimmilla tällä hetkellä tapahtuu siitä, siten, että mä jotenkin kannan sen tästä tuonne yläkertaan. Ja se, että... kuinka se sitten tapahtuu, niin... se on vielä vähän kysymysmerkki. Mutta nyt tosiaan niin kun, ainakin nyt on... noin voimakentät tuossa nurin, niin... se helpottaa näitä hommaa jo melko lailla. Nyt vaan pitäisi vaan löytää sit, mikä on se reitti, millä mä sen kiikutan ulos tuolta. Ja täällä vähän heikosti on mitään näitä kulkureittejä, jotka tuolla katorajassa nyt. Et, mun pitäisi niinku, aika melko hillitön Benny Hill kipitys suorittaa tästä. Et, ei sillä, että ei sekään nyt varmaan ihan... maailman mahottomiten puolis. Mietitäs, mikä se reitti nyt sitten siitä olis? Jos mä sen otan kyytiin, niin... Christus. Mä luulen, että tää ränni voisi olla kaikista suotuisin, mutta tässäkin kyllä rampaa tää väkeä vaan kyllä niin helvetistä, että mun pitäis jollain konst... vaimentaa koko tienoa. Tää ei nyt ei tainnut mennä ihan silleen niin kuin... hirveän näppärästi nyt. Ja sit mennään. Joo, ei se. Joo, näin tää ei tuu toimimaan. Joo, ei. Mä ajattelinkin, että tää ei kerta kaikkiaan voi mennä näin. Elikkä sit vaan, sorry. Ja sitten vaan juostaan pois paikalta. Tää nyt olisi voinut varmasti hoitaa monella eri tapaa paljon hienomminkin, mutta sanotaanko näin, että aina ei jaksa, aina ei huvita. Tän kanssa on niin tärvätty jo aikaa aika helvetisti ja mä ei kuin se ei valo tossa, miten sattuu, niin tällä mennään. Näinhän se. Mä tuossa tein pientä googlettelua tuosta aiheesta ihan sille, että niin kuin pahasta mä tän tyrin ja toki sen verran, että koska mä murhasin sen, niin se nyt on toki niin kuin pieni miinusmerkki kaiken puolen, mutta mä ehkä nyt elän sen kanssa. Ja, mä kattelin kanssa, että mun pitäisi niin kuin, käytännössä... noin, helvetti. Niin pitäisi käytännössä koko tehtävä aloittaa alusta, koska miten mä ton nyt seivailin. Ja se nyt ei tässä kohtaa oikein käy. Niin no well, tällä mennään. Aina ei ole voittoisia nämä ratkaisut. Yritän kyllä mennä sillä, että mahdollisimman vähän puukkoa heilutella, mutta no, ei se aina onnistu. Mitenköhän tämä? No, äläpä riehu. Samuel on lähtenyt siis tosi sellainen muualle. En yhtään ihmettele minkä takia. No mitä? No juurihan tuo tuultippi sen kertoi.
kätevästi siitä ohi. Jaa, tää on nyt laskeutunut. Mitä tuolla... Eiku niin, tuolla puolella on vaan toi samainen paikka, minkä mä jo kentän alussa kävin könyymässä. Okei. I hope you enjoyed your evening, sir. But we'd best be on our way. Quickly. Yep, let's mennä. Tää nyt meni kyllä niinku ihan perseelleen siinä mielessä, että mä en niitä zombia joudun laittaa nippuun. Civilian skilled. Niin tää nyt on pakoisessa Lady Boyle. Oliko se muka siviilistä olevina? No kai se nyt sitten. Overall chaos. Mennään vielä matalalla. Ihan ok. Tavallaan mun vähän niinku kaivertaa tää, että nyt oli vähän turhan hätäinen ton Lady Boylen kanssa. Se olisi ollut se juttu kiikuttaa se sinne alakertaan. Mutta siihen olisi vaatinut jotain muuta selvittämistä siihen pohjalle. Ei ollut ennakkotietoa. Oli vähän hätäilty, mutta... Oh well, ainakin tuli noin special actioni tehtyä näin poispäin. Lord Pendleton said he would meet us here. I checked the wine cellar. Losing family gives a man a thirst. Hetkinen, mitä perhettä sieltä nyt on viety? Jii. Without Lady Boyle's financial support, the Lord Regent's control is crumbling. The time has arrived to take the final steps and dispose Lord Regent Hiram Burrows personally. Cool beans. Mut sitähän tää tarkoittaa, että täällä on niinkun kaikkea härpätintä. Attention, Dunwall citizens. The masked criminal is believed to be hiding in a quarantine district. Sup. You did it. And now we've done away with a woman, and a noble woman at that. But Boyle was a viper. She helped the Lord Regent kill the Empress. So I don't feel a thing for her. Personally, I heard you upheld my name in a rather spectacular style and at some risk to yourself. I want to thank you for it. This little item has been helpful to my family over the generations. But I think you'll find more use for it than I ever will. Go on. Take it. You've had a long night, Corvo. But I fear it's not over. Havelock and Martin have already cooked up something more for you. They would like to see you now. In Havelock's chambers above the bar. Roidi doidi. Nyt onko sen verran näitä riimuja taas, että saaks mä muuten... aivan mun ohjaan täysin nää riimuthan avaa näitä... Tilpehöörejä. Oh no. No. Tollaset. Ja sit noin muuten. Mulla on 9 riimua, että pitäisikö täältä nyt jotain sitten... Otan tää. Ja sittenhän tämä nopeus kohtaisi ympärissä täältä, että löytyykö näitä ylimääräisiä kolikoita tai muuta vastaavaa. Itse asiassa onko meillä... Siellä on. Hound pits key needed. No mutta... Täällä on nyt oli selkeästi jotain. Missä? Oh. New rune added. Ja mikähän se mahtaa olla? Niin se oli näitä riimuja, aivan. Whoever you are, I must thank you for sparing at least a part of my family. We all have enemies, certainly we Boyle women. Oh, elikkä tainetaan nyt Boylen siskoskia. In a way, you've done me a favor, so you deserve a reward. I've passed this along from one of my servants through another who knows another to one of yours. May we never cross paths again.
Elikkä, siis hetkinen, Boylen siskokset on niinku sitä mieltä, että tämän yhden nittaaminen oli niinku hyvä juttu. Hieman ehkä odottamaton käänne, mutta... Ok. Sticky grenade. Mutta toisaalta en nyt tarvi sellaista. Ja jos joku ihmettelee, mihin mä äsken niitä crossbowia käytin, niin tuossa kellarissa oli yksinäinen kolikko ja sitä vartioi semmonen... Mikä se nyt olikaan se barnakkeli, mikä liimautui noihin seiniin ja muihin vastaaviin ja... ammuin sitä pari kertaa, kun mä tajusin, että niin aivan se pitää aukea ennen kuin sitä, siihen voi tehdä damage. Että... No, oh well, siihen meni pari noita tikkuja hukkaan, voi että. Mut joo, mennäpäs edistämään ihan kestihommeleita, niin... Dip. Corvo, the time has come. Everything we have done, everything that you have done, has served to make this moment possible. The Lord Regent is exposed, Corvo. Vulnerable. And now everything is in place to strike at him. We're one step from the throne. One man, one beating heart, is all that's left of the forces that brought this city to the brink of ruin. It is simple, but it will be far from easy. The Lord Regent's paranoia has reached an all-time high. He has lost the support of the Overseers, the Parliament, his financial base, and he's lost Sokolov, who made his security technology. So at Dunwall Tower, he has consolidated every remaining loyal man around him. He knows something is coming. He knows you are coming. And everything depends on him being correct. Piero will help you prepare. Then Samuel will take you close to the tower, near the waterlock. Last time you were there was the horrible day that all of this started. Now you will go there and end it. Good luck, Corvo. I'm not sure what else we could say, other than our hopes are riding on you. Cool. Otetaan. Oh. Dunwall Tower. Oh, cool. Eli ihan, sai ihan kartan tohon aiheeseen. Cool beans. Onks tää... Se ei oo mikään. Että niinku saman tien pitäisi lähteä liikkeelle. No sitten on niinku melko hätäistä toimintaa, mutta se on ehkä semmoinen temppu, mikä tehdään sitten taas sit seuraavalla kerralla. Tää tästä täältä erä. Elikkä minä olen Maliskasi 2, tämä on Dishonored. Ja me nähdään seuraavalla kerralla, eikö se? Jee, seuraava kertaan. Seuraava kertaan.